No niin, katsotaanpas minkälainen asukki täällä on. Minkäslainen kaveri täällä on? Mikäs se sinun nimi on? Turpo? Ootko sinä Turpo? Turpoko se täällä on? Onpa isot tassut Turpolla. Onpa Turpolla isot tassut. Hirveet käpälät sulla. Turpa on. Turpa. Turpa on Tanskan dokki. Siitä tullaan semmonen 90-kiloinen kaveri. 90-kiloinen kaveri tullaan sinusta. Joo, tosiaan tämmönen tuli. Tuo toinen Tanskan dokki ei hirveä pitkäikäinen ennen on, niin tästä tullaan sitten jatkaja. Uros tullaan sitten tämä seuraava. Semmonen kaveri on nyt siellä, niin Turpo. Niin, tuosta ihmiset, kato kattoo siellä, kattoo ihmiset, nuo nyt. Niin ne kattoo, että mikä jätkä sinä oot. Niin, ja noit, että minä oon Turpo. Minä se on Turpo. Kyllä! Ei siinä mitään. Jäähän me Turpon kanssa tänne. Ihmettelemme, että mikä täällä naksaa. Ei mitään näihin kuviin ja näihin